sitä koeajovideoa tästä kompressorista ja se on nyt tässä vähän valmiimman näköinen kuin mitä katsotaan kohta tuossa niin käynnistyshommia. Mutta mulla oli vähän mikrofoniongelmia tuossa aiemmassa videon pätkässä, niin otetaan tämä alku nyt tähän uudelleen tällä tavalla. Tämä on jo toinen päivä, että se mitä seuraavaksi nähdään, niin se on tehty eri päivänä, mutta katsotaan nyt vähän miten tämä käynnistyskokeet meni ja miten on päästy eteenpäin. Kompressori olisi koeajoa vaille valmis ilmeisesti. Ainakin siinä on nyt hihnat paikallaan ja jollain lailla ja laitan johdonkin jo kiinni. Ja tänne hiukan on sovittanut jo. Tää on ilmeisesti viimeksi sanoin, että tää olisi joku tällainen kondenssivesisäiliö, mutta ei se ole. Se on tällainen vaimennin. Eli kun toi tekee pulsseja, toi paineilma tulee pulsseissa, kun männät tuottaa sitä, niin tässä on tämmöinen vaimennus, tämmöinen pönttö. Ja tästä on otettukin sitten esimerkiksi painekytkimelle ilmeisesti toi liitin. Niin se on menossa painekytkimeen, niin saa sitten katkaistua ja ei se sitten niistä pulsseista häiriinny se painekytkin. Täällä on sitten tällainen putki. Eli täältä nyt ensinnä tulee täältä kompressorin lähdöstä. Tähän tulee pieni jäähdytysputki vielä tämän jäähdyttimen lisäksi. Pieni pätkä ja sitten siinä on letkun pätkä ja se tulee sitten tänne pönttöön. Ja sen jälkeen se jatkaa täältä eteenpäin sitten ja menee tonne kuivaimeen. Mä en nyt ihan tiedä. Tuo kuivaimen putki. Mä nyt jo murjoin sitä uudelleen vähän tollain mutkille. Että minkälainen se pitäisi olla, kun se kuitenkin lämpee aika voimakkaasti vielä, että se pitäisi mahtua elämään. Että tämä pytty pitää ehkä olla, en tiedä miten tuossa kiinni, että se ton lämpeäminen ei sitten riko mitään liitoksia. Mut joo, sitä pitäisi nyt kokeilla, että miten se siihen, rupeisiko se pyörimään. Siellä on öljyt sisällä, näkyy tuolta, tai sit ei näy. Mutta siellä on jo öljyä ja joudun tekemään tähän, tein lattaraudasta kun ei muuta löytynyt, niin tollasen vähän paksumpaa, olisiko toi yli 8 milliä vähän toi lattarauta, niin tommonen sovituskapula. Eli tuolla on se alkuperäinen vanhan lohkon kiinnitysruuvi ja toi kiinnitysruuvi taitaa olla jo sekin porattu, niinhän se oli toiseen kohtaan. Ja sitten tähän on 12 millinen pultti hitsattu kiinni tähän lattarautaan, kun se on juuri ton pystyraudan kohdalla. Ei tietty näy oikein. Näkyisikö se mitenkään? Eli tossa kohdassa. Tämä jäähdytysputki, mikä on tässä, nyt kiertää. Eli ykkössylinterin toisen sisäänmenoon, niin tässäkin tää vähän jäähtyy tää ilma. Niin tällaista ei ollut siinä vanhassa ja tässä kohdassa oli toinen putki. Eli käytännössä tämä putki, mikä on ollut sitten tämän pytyn ja tämän lähdön välissä, niin se on ollut täällä jotensakin täällä seassa. Se ei nyt mahdu sinne. Eli se pitää tähän jotenkin virittää ja sitten mennä tonne sisään tuohon vaimennin pönttöön. Mutta ennen sitä, nyt kun on öljyt sisällä, moottorissa uudet laakerit ja niin edelleen, niin mä pistin johdon kiinni tänne. Nyt pitäisi uskaltaa sitä sit kokeilla ja mä ajattelin, että mä otan sen nyt suoraan videolle sit samaan tein ennen kuin koklaa sitä ollenkaan. Niin katsotaan lähteekö se pyörimään. Joo. Tässä tapahtuu. Okei. Tähän helvetti. Niin sulakkeet kaikki. Tässä seinässä mulla on toi pistorasia tuolla, näkyykö se jostain? Tuo pistorasia. Siinä on vaan 10 ampeerin sulakkeet. Eli siinä on 3 kertaa 10. Ei lähde tämä 5,5 kilowattinen häkkyrä yhtään mihinkään, niin piti vetää jatkojohto tuolta niin koko mäkistä sulakkeet, kun tältä puolelta valot ja kaikki.
Otetaan tällä. Mä jo kokeilin, kyllä se pyörii. Joo, ainakin se pyörii. Moottori toimii. Ei räjähtänyt koko laitos. Okei. Nyt on vähän kokeiltu tänä päivänä käyttää vehjettä ja mä löin siihen tämän ensimmäisen tai tämän pellin, mikä tässä nyt on tällainen välipelti. Niin siinä on toi painekytkimen paikka ja hiukan sain pyöriteltyä sitä. Ja toi purkki tossa, niin se on tosiaan tollanen, niin kuin, kuinka mä sanon, tämmönen iskujen vaimennuspurkki, eli se siitä tulee pari kappaletta putkia. Toinen menee suoraan painekytkimelle, eli tää täältä purkista. Ja tämä on käytännössä se paine, joka on silloin päällä. Tässä on takaiskuventtiili. Niin silloin kun toi kompura käy ja pukkaa täältä painetta, niin tässä letkussa on silloin paine. Ja mä kytkin ne täällä painekytkimen päässä väärin, että mä kytkin tähän siniseen letkuun, niin siihen löin nyt tuon. Siellä on painemittari tuolla tuossa sinisessä letkussa. Niin sitten tämä, joka tuli siitä, eli täällä on alhaalla vielä yksi liitäntä, niin se on kytketty nyt tohon nippaan, jossa on silloin paine, kun kompura käy. Niin mä ihmettelin, että minkä takia tuolla suhisee tuolla venttiilien seassa ja täältä tunki täältä lohkostakin huohottaja päästi ilmaa ja venttiilit suhisi, kun sammutti tämän kompressorin, että ajattelin, että mikä siinä on pielessä, ja otin jo kannenkin pois tästä, mikä on muuten aika helppo ottaa. Niin kysymys oli vaan siitä, että tämä letku, jossa on paine silloin, kun kompura käy ennen tätä takaiskua, niin se pitää kytkeä tuonne alimmaiseen, ja sitten kun sammutetaan, niin se puhaltaa täältä, pääsee turha paine pois, eli tää lähtee aina ilman vastapainetta käymään tää kompura. Niin sitten se rupesi vörkkimään niin kuin sen kuuluu. Ja tuolla on alhaalla sit on kondenssivesi yhdet tuolla ja hana. Sieltä saa päästettyä kondenssiveden pois, sitäkin oli monta litraa siellä. Mutta se mikä tässä nyt vähän huolestuttaa on vähän nämä kytkennät. Löin siihen nyt tuon syöttökaapelin kiinni, eli tämän puolimmainen. Niin tässä on suojamaa jatkettu nyt sitten ainoastaan tonne moottoriin. Käytännössä no onhan se tässä kiinni vähän ja jollain lailla ehkä tossa meneekö se sitten tähän peltiin. Mutta mua nyt huolettaa semmonen ajatus, että toi suojamaa, niin tämä itse runko, koko tämä, kun tossa on tollanen hitsattu korva, niin tohon vois vaikka laittaa suojamaa kaapelin ja sitten maadottaa tää pelti, mikä on tässä alla, koska toi moottorihan heiluu tuolla ton lohkon kanssa tuossa omassa kelkassaan tuolla. Ja se on kumeilla eristetty tästä rungosta ja täällä ei ole minkään näköistä suojamaata tässä rungossa, missä on tää moottori. Moottorihan tässä on sähköistetty, ei sinänsä tää lohko niinkään kun ei sinne mene kuin kumihihna. Mutta mä kyllä haluan, että tää on suojamaan kytketty näihin kaikkiin ja myöskin tähän koko kompuran runkoon, et ei toi nyt oikein mua vakuuta tällainen. Mutta pyöräytetään nyt vähän, niin nähdään miten se toimii. Mulla ei nyt kaapelikin, täytyy pistää tuo jatkojohto siihen. Mut nyt sitten, niin nythän tää on helpompi jo käyttää, niin ei kun tosta, siellä ei ole nyt painetta ollenkaan, niin pyöriiköhän?
No sieltä päästään nyt ilman pois, niin sitten tämä liitäntä, mikä on nyt tämä paineellinen, tosiaan tulee tuolta suoraan sylinteristä, niin se on nyt paineeton, ja sitten kun tämä seuraavan kerran käynnistyy, niin se saa lähteä ilman vastapainetta. Ja tuolla aikaa saatiin sinne ehkä 1 baarin verran. Ton verran saatiin tuolla käynnillä aikaiseksi. Joo. Mä tänään tutkin myös vähän tätä häkkyrää täältä. No se ei nyt näy, tarvitsisi olla valo. Mutta siellä on käytännössä ihan tavallinen tuonne jääkaapin kompressori ja sitten pieni lauhdutin. Ja siinä on yksi kenno, minkä läpi toi paineilma menee, ja sille on oma lähtö tuolla, minkä mä nyt tulppasin, niin täällä on oma lähtö sille. Niin täältä saa sitten ulos. Eli kyllä siellä painetta nyt on, tollasen hanan löysin tohon tulpaksi. Niin siitä saa sitten kuivattua ilmaa ulos, jos tulee joskus maailmassa vaikka plasmakonees, niin siihen voisi laittaa sitten, tai hiekkapuhaltaa tai jotain, jos tykkää, niin siitä voi vähän kuivata sitä ilmaa mennessään. Mutta tää nyt vielä pitää ottaa sitten sillä tavalla palasiksi, että mä maalaan noi raudat, mitkä mä tonne viritin. Ja sitten sitä ennen pitää vielä, näitä nippoja oli vähän niinku toikin. Toi on tommonen kääntyvä toi 6 millin, eikö mikä tää on, onks tää 6. Sekin vuotaa tuolta. Ja tän mä jo vaihdoin tollasen, löysin nurkista suoran. Tähän pitää löytää kulmamalli ja keksii miten nää tähän tulee. Ja sitten tehdään ne maadotukset tuohon, niin sitten sen saa kasata. Mutta muuten se nyt pörrää ja pyörii, et sinänsä näy ole mitään ihmeellistä. Ja 16 ampeeria, mulla tulee tähän koko rakennukseen tällä hetkellä 16 ampeeria. Niin se on nyt, sillä se pyörii ihan kauniisti eikä haittaa mitenkään toimintaa. Ei ole mitään elkeitä, ettei jaksaisi käynnistyä. Mut sellainen.